Se ei pitää pommittaa maan tasalla. Niinpä. Ja Pori kanssa. Sillä ei ole mitään nähtävää. Ikinä tutustunut sillä lailla. Älä ikinä tutustu. Se oli ihmiset tällä kuin pimeällä keskiyöllä. Video. Pari naksuu naamaan. Eilen on saanut mun tanssikenkiä vielä. Oi, niissä läkkäri vaikkeen muussa. Nyt on siellä toisessa Getaan melkein matkalla, mutta sitten kaiken lopettu helvetin lautta sulkuisesta. Mä toisella puolella mentiin siellä Getaan. Kolmantena tuntiin ja se iltahengailtiin ja sitten yhtenä päivänä käytiin siellä Kastelhoilussa. Sitten päivänä käytiin siellä Pommiemissa vaivaa. Mä en muista missä me käytiin aluksi, mutta se oli niin Getalle ja me haluttiin mennä. Mutta sitten kun se lautta enää on kulkenut, niin menettiin sieltä ihan nauttavaa. Itse tuli hakea sen pois. Seppo. Oli Maija, oli Maija, mennä! Loistavaa. More videos. Vittu Batman sun gadgetties kanssa. Meni vittu. Aivan paana. Olemme lähdössä. Verta kädessä. Pupulle korvan alle vessapaperi. Mitähän muuta? Take one for the team. Joo. Ei se ottaa vaikka meni toivoiko tuohon Vai mitä tarkoittaa? Ei. Ota vielä kolje. Sä oot säätänyt kaikenlaisista läpittämistä. Mistä mahdollisesti? Ruokaloppujen läpi. Niin, se on niin. Kyllä. Sekin oli muuten hyvä, jos viidutte joskus. Tosiaan silloin kun ammattikouluun pääsin, niin pääsin Lapualle. Facebookissa kaikki homo-kommentit Haavistoa kohta, näitä tuli roomalaisia kommentteja. Ei yhtään vaikka kuortaneet. Ai, itse asiassa Pohjanmaalta tuli muutama.